morning, Nat. Do you want some gift? You can get one yours and you can open. You can choose. Santa Claus. What's in there? Open it up. There. What? What's that? Toivoisin tätä loulua. Andyan na yung inaantay natin, Mars. O, nakapag-aura-aura na si Maring Queenie. Nakaano lang tayo dyan, naka-tube, tapos nakapalda. Jäädä na roska. Ganito lang yung aura natin for today. Niin. Nahanap ko yung alpeler ko, kailan yan dito ba? Oh? Nasa labas na yung bisita namin, Mars. Kuka siellä on? Oho. Joulupukki. Hyvää joulua. Tulkaa sisälle. Onko se Niksu? Ja Tom? No niin. Joo. No niin, mene, Hyvää joulua. mene tonne hallit nyt Onko vähän pukkia auttamaan? Tossa on niin painava, niin jos vähän autat pukin kanssa. Anna mennä vaan. No niin. Gift opening. What's in there? Ayan. Voit tuoda jo lahja tuon säkin valmiiksi. Joo, Joo, se on. hyvä ajatus. Hyvä ajatus. Varmaan tuli paljon. Kyllä. Säkillinen. Niin, viime vuonna oli 2. Miksi sä laitat tonne? No ensin on paperit ja sitten on vielä kaikki pakkauspahvit ja kaikki. Nanalo na mga Mars. Winner ko si Nixo. Oh. Noinhan se käykin tosi näpsäkästi. Joo. Joo. Oikein. Sitten on hukunut papereita. Hän ei nykkynyt hyvin. Hän on 2:30 ja heräsi 6:30. Tänä iltana varmaan nukuttaa. Joo, ja varmaan Pumaltaa käydä vaan. Joo. Noin. Hän on paljon pakko. Se on sun homma. Ennen sä saat. Ja kun tonttu on nähnyt ison työn, kun se on pakannut sen ja siellä joutuu avaamaan. Teet ihan yhtä suuren työn kun avaat sen, kun Tonttu tehnyt paketoidussaan. Anna- Tarvitsi taakse. Anna mulle. Äiti voi auttaa. Hän on pitkä. Se on pitkä. Mitähän siellä voisi olla? Tuontalainen pitkä. Ei iske. Jääkiekkomaailma. Mä en pelaa jälkeen. Vielä. Tai jos siellä on vaikka siivousharja. Mä en oo siivooja. Jessica, oh. Mä oon siivooja. Mitä siellä ovat sen Miten there? sä työt? Oho! Wow! Oho. Wow! Onks vielä? Kurka. Kallista ylös alasin, niin sieltä tippuu. Tulee jos ulos. on- Niin. On vielä jotain. Ammukset. Joo. Yung bala. Oh, bullets. No niin, bullets. The bullets. Oh. Bullets. Kaikki roskat. Laitetaan. Noin. Baby bullet. Okei. Okay. Haluatko avata toi iso? Tai pieni? Kumpa siellä? Otan sen. Iso laatikko. Oi. No mitä? Iskääkin jännittää. Niin. Täytyy kattoo. Mitä Niin. siellä on? Aha! Mikä se on? Jääkiekko. Onks toi sun toivo? Ei. Niin. Eikö? Kyllä toi oli siinä kirjassa. Joo, Siellä ympyröi. siellä ympät sitä. Se oli ympyröinyt luistimet. Niin, haluatko muistaa? Ei. Ai, oliko siellä luistimet? Näytäs vähän isi. Näytäs vähän. Näytäs isi, haluaa nähdä. Mummikin haluaa nähdä Niin. sun luistimet. Osoittaas.
Sitten sun pitää lähteä kuule tonne Oi. kentälle harjoittelemaan. Meillä ei ole lunta. Tää on ihan kunnon hokimiehen vehke. Joo. Oh, wow. Katomiksu. Oi, Eikö se on makea? On hyvä. On. Ja Äitille näet laittaa jäi tiukalle, uistinen. niin pysyy Joo, mulla jalat on suoraan. onks sul? Joo, se on jo tosi kauan, kun mä ostin 5 € siellä. Osaatko sinä luistaa? Ei muista enää. Menet Miksun kanssa yhdessä. Viime vuonna me kavitten Mikso kaveli sinne ja minä olin siellä. Minä sanoin eilen Janille, kun se sanoi, että siellä on Myllykosken kirkkarilla paljon uistimiä. Joo. Niin minä sanoin Janille, että jos on 4344, niin osta mulle. Niin hän lupasi, että Okei. Sitten pääsitte perheellä Joo. mennä Uistelee. yhdessä. Joo, ja 2 on siellä. Ja sitten kun Marko pitää sinua kädestä kiinni, niin sinä pystyt ihan hyvin. Ja sinä pidät Miksua, niin Miksu osaa ihan hyvin. Ja. Just Kahta niin. puolta. Sä menette näin. Niin. Olisi kiva, Wow. jos ne jäädyttäisi tuohon Sunilaan Niin kentälle. olisi, Se olisi joo. niin lähellä. Niin joo, Pääsis- lähellä. pääsis Se olisi tosi kävellä. kiva. Niin, se olisi tosi kiva. Siinähän on joskus... Ang daming regalo ni Mikso mga Mars, Silloin oh. ainakin kun me oli niin Ay, paljon, niin siellähän me kandarapak luisteltiin. talaga yan siya. Joo. Niin, siellähän oli se kaukalo ja Joo. enäähän sitä kaukaloa ei ole, mutta mitä siellä on? Siinä oli Mitä siellä? viime talven varmaan vaan hiihtolenkki. Mitä jännää? Mä tajan kieltä. Työkone. Se on työkone. No niin, joo. Oi, että niinpä on. Joo. Menetkö töihin? Kaivinkone. Niin. You go to work now? Aika hienon näköinen. Onko? Näytäs iskälle. Näytäs kaivinkonetta vähän iskälle, itkä haluaa nähdä. Joo, anna mulle toi box. Niin. Para hindi Se on magkalat yung hienon ano. näköinen. Joo. Wow. Joo. What next? Okei, voit ottaa sinne. Komea on. Mä olen tän. Aika jännä. Mun Hot Wheels Monster-auto. Hot Wheels Monster Truck. Minusta tuntuu, että joku taisi vissiin toivoakin tuommoista. Toivotko? Hot Minusta Wheels. taisi sanoa, että Hot Wheels Monster Trucks. Joo, Mä toivoisin tätä. joo. Oh, laita tonne suoraan. Voit enää Roska, muistakaan. roska. Joo, kunhan niillä on paljon. Ja vaihtuu viikoittain. Niin. Niin. Vaikea pysyy mukana. Tai joka päivä. Niin. Every day. Joo. Iba-iba yung gusto niya mga Mars. What's that? Siellä oli varmaan joku peli. Olen saanut mitä mä olen halunnut joskus. Taas nämä. Onko Mikä noin ne samat vai? On, ne on samat, mutta ne toiset on vaan mennyt liikkiin. No niin. What's that? Joo, juu. Mitä Cars. siellä on? Pikkuautoja. Pikkuauto. No niin. Niin näetkö, mulla on. Hän vielä Niin, leikkeli mulla on. auto. Sehän Joo. on ihan kiva, kun Niin on. autoja voi olla Sulla oli vaikka mennyt kuinka paljon. rikki. Joo. Niin, mulla on mennyt liikkiin. Se army. Joo. On. Wow. Tosi hienot. Mä avaan tän. Se on jännän muotoinen. Missä se tuli? On lentokone. On pien lentokone. Wow. Sillä ei ole. Lentokone. Tulee. Täytyyhän siis tulla siinä napit. Ja vaan patterideessa varmaan siis sellainen sulku, että kun Oho. kaupassa paristot loppuu. No niin, hän ei nukkunut. Hindi na tumatulog, Mars. Okay, what's next? Vielä oh. En enää vaataa. Siellä on varmaan Nalle, kun se on ton näköinen. Siinä paketissa, mitä nyt aukaset. Olisiko siellä Nalle? Mä toivoisin tätä! Tää on se mustekala ja haijuttu. Oi, että. Joo, mä en tiedä, jos oli se dinamuna tai tämä muna.
Niin voi näyttää vähän, siinä näkee jotain. Wow! Jee, mä olen saanut. Niin jännä, mitä sisällä on. Joo. Mikä Se oli on? joku, mitä siinä luki? Joku vesieläin. En tiedä. Mikä se oli? Mikä siellä sisällä, miksi on? Jotain limaa. Niin tässä on kaikki ne jutut, mitä pystyy saada. Aha, okei. Voi saada hämähäkki, haikala, käärme, lohikäärme, dinosauru, luulango, selatopsi, valosilaptor, toinen valosilaptor ja T-rex. Niin. Näin. Tosi Ai, kun mulla on paljon. nälkä jo. No on varmaan, että Okko ei syö. Kyllä syö sit kun on pannut lahjat, niin sit Joo. maistuu ruoka. Kyllä. Ei nyt maltaisi syödä, kun on Niin. Nämä kasvit ei mene niin hyvin. Pitäisi vähän katsoa tämän jälkeen. Voi hyvin. Aika paljon. Onks toi kaikissa on Valtavan paljon. lellyt koko vuosi? On. Kyllä laitat hyvin niitä papereita sinne oikein Joo. hienosti. Mitä sanoo? Kiitos. Että on niin tosi tiukka. Niin. Tarvitko Nyt pitäisi olla sakset? sakset. Jo isi sakset. Isi tuo. Sakset. Tää tosi. Mä olen innokas, niin mä olen saanut tämän. Ah. Kiitos, mikä se on? Mihin tarvitaan saksia? Miksi on? Se on uusi vaate. Tää on hieno. Mikäs se on? Joku vaate. Nauta. Oho. Naikin huppari. Pari. Ja vetskari huppari. Hieno. Mä tykkään noita. Se on helppoa. Joo. Niin. Tosi kova. Joo, hän ei tykkää sama kuin tuo, mitä hänellä on nyt. Se on vaikea ottaa pois. Niin. Mitä siellä on? Tarvitsetko saksia siihen naruun? Hiljaa. Vau, avataan vähän. Tosta. Naps. Helpottaa vähän. Wow, lisää kirjaa, lisää Issille töitä. Joo. Mitäs kivaa täällä on? Eli eskarikirja. Ai eskari. Eskarikirja ja herra Hakkarainen. No onneksi jos kaikki nämä kirjat loppuu, meillä on vielä yksi. Aakkoset ja numerot. Hyvä juttu. Ei kato, hämähäkki mä löysin. No siellä on heti. Joo. Ja herra Hakkarainen. Joo. Onks Ja Masa kana. Marsu? Ei oo Masa siinä. Kato, toi on se opettaja. No niin on. Joo. Joo. Kanaopettaja. Niin. Ai. Tää on kirja. Mä tiedän nyt. Jos on pieni ja ohot, niin se on kirja. Arvasin! No se ei ole kirja, it's writing table. Writing table. Ai joo, se ei oo kirja. Se on sama mitä sulla aikaisin, muistatko? Toi punainen sininen. Näytä siis. Mikä se on? Kuustos on LCD Writing Table. Vielä yksi nakoilla on. Mä avaan niin. Sakset! Sakset. Sakses. Onks äitillä nälkä? Ei oo. Missä syöttiin tän aamulla puuru? Joo, herättiin niin aikaisin, että oli pakko tehdä se puuro. Vaikka höpöteltiin, ettei tarvittu. Joo. Me herättiin monet 6. Joo. Meillä oli puhetta, että tuutte huomenna aamulla. Joo. Tää on hieno uusi valosilaptori. Aha. Oi. Tarvitsetko sä vielä ottaa saksia? Jani kummi ei tiedä, mä olen allerginen kalkille. Niin. Hän on kalkki. No, mut siellä syöt. Vähän, niin just. Vähän voi aina silloin tällöin.
Oi. Wow! Dinosaurus. Mikä? Dinosaurus. Joku hirviö. Ei, jos on niin. Hei, se tulee ukkon kanssa. Joo. Ai, oi kamala. Kalle on toi ukon. Nammi. Nami. No niin. Nami. Ai pehmeät paketit ohitetaan. Joo, kaikki on pehmeä. Kokeilija. Tyypillistä. Joo. Ne on lapset kautta aikoja. Pojat, joo. Pehmonen. Pojat. Joo. Nämä paketit menee. Pehmoiset paketit, joo. Joo, katsotaan. Mitä niillä on? Onko se? Ang dami. Pakattu hyvin. Ihan Ja minä naman mag-open Mars. Oh. Wow! Oh. Joulupukki! It's Nyt on very... kyllä very good. Santa is very very generous. Yeah. Oi, tosi hieno. On hyvät kengät. Joo. Toivotan. Toivotaan, että on. Ja kyllä vaikuttaisi, että on. Onko numero riittävä? Kyllä pitäisi olla, niin voi kokeilla. 4, 3. 3. Joo. Iso laatikot mummille. Joo. Pena tayo, Mars. Maga kasi dito. Mag-open ng gift. Tapustettava syön. Katoi, sitä pustettava syön kun soo. Justo, äiti sai. Mozzarella. Mozzarella. Mozzarella paketti. Mozzarella. Se on toi saksi. Eikö se ole siellä? Wow. Painava mozzarella. Mozzarella on hyvä juusto. Cheese UK Vietnam. Mummi tykkää. Hei, Onko luo. hyvä? Kyllä. Mahtuu kyllä, joo. Joo, menee. Et villasukan kanssa saattaa tehdä vähän tiukkaa. Aa. Mutta että tälleen menee ihan hyvin. Siis tarkoittaako tää tätä? Joo. Juu. Voi herra jestas. Siellä saat sopitella Joo. vähän aikaa likis. Minun alkaa ihan Ei oo. Ai, täällä on luulaavikka ja vasta. Sulla on Niin. Pasi usta maitoa. Juu, juu. Oli hyvä äiti. Ai että nyt on. Joulupukki on. No niin. Täytyy pistää talteen, ettei mene Joo. lahjapapereiden Ei kanssa. meni, joo. Miten se toimii? Koska se on niin pieni. Kullekin menee. Nimenomaan ohut, että hukkuu Joo, helposti. helppo. Mulla oli myös aikaisen, Rosalle antoi mulle. Niin. Ja minä sikoitin mut lahjat, niin mä en muista mitä se on. Se on pieni. No, tässä lailla. Et sen! Kaikki ruskaat. Miten kuulet? Ja se 50. Uhuhu! Yöpukku. Jee, äiti sai yökoko. Lisää yöpukku. Ai! Ano siya, Mars? Pantulog. Tää toimii. No niin, mä voin kauttaa tänään. Eikö kuule mene tonne? Totta kai. Tää Joo. näyttää siltä, niin kuin tää Voisi taisi käyttää. tuossa tollaset. Tätä housut tai... housut! Joo. Sekä että. Joulupukki! Shortsi pyjama. Joulupukki, tietää, että mä en tykkää pitää. Joo, just niin. Aika seppy, Nätti. joo. Niin on oikein söpö. Kiitos Oikein joulupukki. On. Nyt
Meillä on pajama-party vai? Joo. Ai että. Tosi söpö. Joo. Oikein nätti. Jaksatko vetää? No niin. Vielä on taas. Yritetäänkö meidän ruokaa valmis? Niin on ollut pitkään. No nyt minä lähden Gutom na ako. hakemaan sen Niin, viinipullon. Sen abay natin siellä. Joo. Kun saa ensin jalat liikkeelle. Joo. No niin, naka-open na kami. Meron akong nakuhang ano Mars. 1, Tuolla on. 2, 3, 4, 5, 6. 6. Tuolla on noin hurjan iso. Ngayon na tayo mag-open more. Kakain muna kami kay ano muna tayo, mga gutom na. Ha? Sakset? Sakset on siyala. Tapos na yung Christmas namin, Mars. Matutulog na ako. Nakapag-pajama na si Maring Queenie. Sinukat ko na yung matanggap ko. Oliko tässä jo kaikki niinku järjestys? Ito. Onks nää? Ito galing ko kay Diana. Nää on erilaisia. Ja tässä on instruction, josta tarvitsee. Parang jewelry to. Jewelry nga. Basta mga ganito ang lagayan, alam na. Tingnan nga natin, be. Eli Ano to? otappa. Uy, ang ganda. Pitää katsoa, eli tossa on Hala, tää. parang kay Bienan to mga Mars. Ang pinamana niya na sa akin yung Nää on väärät paikoissa. earrings niya. Kikita ko to dati na sinusuot niya. Onpas. Ito mga Mars. Nakikita ko to dati na sinusuot niya. Ayan. Kato, nää on erilaisia. Earrings na ako. Na pearl. Niihin käy Mahilig kasi siya sa pearl mga Mars. Kaya yung mga Tälleen laitetaan pearlas niya tää na kuva. bracelet, tapos Sit laitetaan yung tää necklace, binigay niya na sa akin. Nyt se on tälleen naaman niin Tapos ito naman Nyt ay etsitään näistä lonkeroista galing kay Pars. sellainen lonkero, mikä tuossa kuvassa. Kay Pars ba to? Laitetaan lonkerot tähän kaikki. Tämä lonkero. No tää rantalonkerohan on ihan selvästi tässä. Kay Pars nga to. Natuka ako sa ginawang cover ni Pars. Noin, kato se. Yung Just eikä merkki. Nakuha ko kay Mr. Bean. Tämä menee tähän. Mikä on? Tämä. Uy! Missä se on tää? Ay, sports bra! Ei oo. Ay, gusto ko to! Ay, Tämä menee Joo. hindi pala se on siya sports bra kysymys. mga Mars. Panty. Niin, mutta meidän pitää nyt katsoa tätä. Regaloan ako ng panty ni Pars. Tulee. Adidas na. Uh, Panty, parang malaki naman to sa akin. Ei vaan, ei, niin katso vähän tuossa. Ito naman ay Tuossa. eli se tulee nyt tähän. Ei vaan, Kato. Joo. On, Pantti. ihan oikein. mga panty Mars. ei mene katso. Ei. Se menee tuossa. Okay. Ja älä katso sitä kuvaa, kun katso tätä. Ai niin, Meron pa, ang dami. Joo. No otetaan sitten vähän helpommin. Daming bigay ni Pars pero natawa lang ako sa ginawang balot Mars kay. Tää. Itong ano, Olisiko tää tällainen koppi? Nyt Ah. Oo. wallpaper. Olisiko se nyt kattaa Sabi ko sitä? parang familiar to. At alam ko hindi ako bumili ng ganito na Vähän niinku ylemmäs. wrapper. Ja kun toi menee vaan ylemmäs, niin tää. Tulee se. Joo, näetkö vähän? Tähän. I Tähän. love my. Joo. Kyllä nyt näin. Oh, cute. Ota toi täsmää. This is so cute. Oi, Katso, se meni pantulog. silleen. Istuu just oikein. Mä tiedän, This is miten so se Sä tiesit cute. ihan oikein. Ang sweet naman ni Pars. I Hindi love tax my tää. hot husband. Mikäs Mga toi? pantulog para to nga. Ei vaan toi on se sama. Tanggap ko kay Pars. Pati yan, pantulog, Missä se short, on? and Näin. yung t-shirt. Pero gusto ko tong isa Ei, Mars. tämä menee tähän. Victoria's Secret. Joo. Tää Ito. menee Tää sen menee liian. tähän. Ay, type ko Noin. din to. I love Diba? my hot husband.
Tämä menee tähän. Katuwa lang yung, ito ba? Yung Tämä note. tulee tähän. Yan, yung ating mga natanggap na regalo. Sitten tämä menee. Ito ay galing kay Eman. Parang alam ko na to, Mars. Parang chocolate to, Mars. Chocolate nga, Mars. Matigas na malambot. Se on Chocolate. helpompi. Se tulee tähän. Then, ayan. Ayan yung regalo natin. Masaya ako. Mä tiedän, Hindi naman kailangan mahal palagi yung Mä regalo. tiedän, miten se pystyy uida. Okay. Tapos yung dalawa dun, Mars, nag-aayos ng kanilang Mä tiedän, miten laruan. Tiedätkö? Pwede na siguro to ligpitin yung kalat natin dito, Mars. Gawin na to. Hindi na maitsura yung living room namin, pero okay lang, oh. Tingnan niyo po, Mars. Oh, di ba? Yung ating basura dyan. Yun ay Savanta Kids. Ano lang ba natira dyan? Kay Nico na lang yung natira dyan, Mars. Hindi pa kami nakikita ni Lani. Tapos yung natira kay Miggy, kay Gavin, kay Bella, and kay Marco Liit. Tapos ito ay ang mga box. Ano na siguro natin to? I-arrange ng maayos ba para mas easy? Ilabas natin. Ano na to? Yung tag. Victoria's Secret Pacifiers. Gustong gusto ko tong binigay niya sa akin, Mars, kay hindi siya masikip, maluwag siya ba? Tapos short. Alam niya talaga na hindi ako mahilig sa long pants na pantulog, kay naiinitan ako. Mas okay sa akin yung short or yung dress. Yung ito, yung binili niya sa, itong binigay niya sa akin, mga Mars. At gusto ko yung tela kay cotton. Thank you, Pars. Gamitin ko mamaya yung earrings. Biyenan. Bukas na lang pala. Hindi naman tayo lalabas ngayon. Wala na, ito lang yung Christmas ng finish. Alam niyo po dati, hindi ako masaya dito sa finish Christmas, mga Mars. Sorry po sa words ko. Dahil nga nasanay ako sa Pasko natin sa Pinas na madami tayo dito sa loob ng bahay, madaming handa, tapos karaoke, sayawan, tawanan. Ano pa yung pwede nating gawin, pangpalipas oras hanggang umabot ng alas 12. Dito sa kanila, wala silang Noche Buena, kundi Christmas Eve lang, at yun yung parang first Christmas talaga nila na dinner time or lunch time ng family, tapos bigayan ng gift. Sa atin, di ba, magbubukas ng gift alas 12. Dito sa kanila, basta nakabisita na si Santa Claus, ay pwede na buksan lahat ang regalo. At para yung mga bata, mga Mars, hindi na kulit ng kulit at kumain na ng maayos. Si Mixo kahapon pa hindi kumakain ng maayos. So ngayon, nakakain ng maayos. Kinagutom na siya. Tapos mamaya, bago matulog, kakain yan. So ayan, mga Mars, end ko na po yung ating vlog. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta sa channel. Lamit sa mga bago pa lang po dito. Welcome po, and please don't forget to subscribe and click notification bell para po updated ka sa ating next video. If nag-enjoy mo po ka sa ating vlog today, please like, comment, and share this video. Siya po, sana ko lang good night po sa inyong lahat.